Tervetuloa TimeWorks-ohjelmiston esittelyyn. Aloitetaan töiden vastaanottoon ja suunnitteluun tarkoitetusta kalenterinäkymästä. Työt voidaan sijoittaa joko suoraan kalenteriin tai avoimeen työjonoon kalenterin päälle. Työt voidaan vastaanottaa myös tarjouksena, jolloin ne ovat myöhemmin sijoitettavissa kalenteriin tai avoimeen työjonoon. Viemällä hiiri varauksen päälle tulee esiin tehtävän tarkemmat tiedot. Kello-objektilla varustettu jana kertoo, että tehtävä on tekijän päiväkohtaisessa työjonossa. Erimittaiset aikajanat kertovat tiettyyn kellonaikaan tehtävistä töistä. Värikoodit kertovat tehtävän tilanteen. Keltainen väri ilmaisee sen, että tehtävä odottaa työn alle tulemista. Vihreä tarkoittaa, että tehtävä on valmis. Kylmän sininen, että se on laskutettu, ja oranssi, että se on kesken. Kalenteriin voidaan tallentaa myös erilaiset työtehtävät, joita voidaan vapaasti määritellä asetuksista. Näitä voivat olla esimerkiksi koulutus ja päivystys. Myös poissaolot, kuten lomat ja sairastumiset, on tallennettavissa kalenteriin. Töitä voidaan siirtää kalenterissa vedä ja pudota tekniikalla. Myös työjonosta voidaan siirtää tehtäviä työntekijöiden kalenteriin. Kalenterinäkymäksi voidaan valita viikko, päivä, kuukausi tai vuosinäkymä. Päivänäkymässä voidaan selata ja organisoida päiväkohtaista työtilannetta. Kellonaikaväli voidaan määritellä vapaasti asetuksista. Oheisessa esimerkissä aikaväliksi on valittu 6–18. Aluevalinnoilla voidaan hallita esimerkiksi maantieteellisiä tai tehtäväkohtaisia jakoja. Katsotaanpa vaikka kantakaupungin työtilannetta. Tai lainalaitteiden varaustilannetta, jossa aikajanan sininen väri kertoo, että laite on luovutettu asiakkaalle. Palataan takaisin pääkaupunkiseudulle. Tehtävä sijoitetaan kalenteriin varauslomakkeella. Varaukset voidaan tehdä yksittäisinä, vakiomuotoisina, esimerkiksi siinä tapauksessa, että kyseessä on vuosihuolto. Avoin varaus liittää varauksen avoimeen työjonoon. Lisää asiakastoiminnolla voidaan lisätä uusi asiakas asiakasrekisteriin ja varaukselle. Useat itse vapaasti määriteltävät pikavalinnat nopeuttavat tehtävien luontia. Laiterekisterin avulla voidaan ylläpitää asiakkuuden laitekantaa ja huoltohistoriaa. Nimikerekisterin avulla voidaan varaukselle tallentaa laskutusnimikkeitä. Tehtävästä voidaan tulostaa lähete, laskuttaa tehtävä yhdellä näppäimellä, lähettää sähköposti- tai tekstiviestivahvistukset tai kopioida varaus uuden työtehtävän pohjaksi. Nyt siirrymme työntekijöille suunnattuun TimeWorks Movi-näkymään. TimeWorks Movi-sovellus on erityisesti kehitetty työntekijöiden näkökulmasta. Ympäristö toimii hyvin ketterästi myös mobiililaitteilla. Tehtävien tiedot ja laskutusnimikkeet tallentuvat laitteen välimuistiin, joten käyttäminen ei vaadi välttämättä reaaliaikaista internetyhteyttä. Omat tehtävät voidaan täydentää laskutusvalmiiksi lisäämällä niihin esimerkiksi laskutusnimikkeet, työtunnit ja merkitsemällä tehtävä valmiiksi. Tehtävät voidaan vapauttaa takaisin avoimeen työjonoon Vapauta varaus -toiminnolla. Työntekijät voivat omassa näkymässään tarkastella avoimia työjonoja ja ottaa sieltä tehtäviä itselleen. Hallintapuolella olemme nyt huomanneet Ari Virtasen raportoiman tehtävän valmiiksi, joten siirrämme sen laskutukseen. Keräilylaskutoiminnon avulla voidaan kaikki asiakkaan valmiit työt siirtää yhdelle laskulle. Järjestelmä sisältää hyvin monimuotoiset ominaisuudet laskutus- ja reskontratoimintojen hallintaan. Laskujen tiedot voidaan siirtää myös käytössänne olevaan laskutus- tai kirjanpidon ohjelmaan sekä kolmansien osapuolien laskutusjärjestelmiin.
Raporttien avulla saadaan täsmällistä tietoa esimerkiksi työntekijöiden ja asiakkuuksien tuottavuudesta. Kiitos, kun katsoit lyhyen esittelymme TimeWorks-ohjelmistosta.